Jaskako se siellä on? Mitä Jaska? Rahtokkemassa Jaska on siellä. Onpa Jaskasta iso tullut. On. Jaska. Jaska. Vielä se Jaska kipittää. Onko siinä Lotta? Lottako se siellä? Lotta. Tule. Rupesin orrille. Niin jäät orrille. Se on tänään 20 vuotta siitä, kun Estonia upposi ja vai alko se tänään se 20 vuotta? No en minä joka tapauks. Hirvee pommi. Pommi se Estonia uppoaminen. Kaikin puoli. Se kun on tuommoinen laavakki, kun se uppo, niin montako siitä pelastui sitä Estonia? Sitä pelle 100, 120 vai 30? Ja matkustajia oliko niitä 1000? Niin tuota. Niin ei sitä kyllä ikinä halua semmoiseen tilanteen, se on hirveä paikka. Ja se on just se, että sitähän ei ikinä tiedä, että mitenkä tuommoisessa kriisitilanteessa toimisi, että kaikki ihmiset reagoivat eri lailla. Mutta suuri osahan niistä, jotka pelastaa tuonne, nehän on moni sanonut, että ihmiset on vain jähmettynyt paikalleen. Jääneet vaan sen ennen vasta istumaan tai jotta vastaavat, että siinä mennään, moni mennään sokki. Sokki ja ei osaa tehdä mitään. Sitä on vaikea sanoa, että mitenkä sitä itse teki siinä tilanteessa. Helppohan se nyt olisi niin sanoa, että joo, että minä menisin ulos ja hyppäsin mereen ja tämän laattaan tänään, mutta se ei ole niin yksinkertaista tuommoisessa tilanteessa, että syksy, hirveen myrsky. Ajatellaan, että syksy keli mereillä hirveä kerrostalon kokoisia aaltoja, jääkylmä vesi, niin ja sitten tuommoinen yllättäen tullut tuommoinen, että laiva lähtee uppomaan, niin kyllä se saattaisi aika tiukat paikat olla. Eilen katsoin tuossa kyllä hyvän dokumentin. Minä katsoin aika paljon noita dokumentteja. Kiinnostaa just kaikki semmoinen tosi tapahtumiin perustuvat jutut ja tämmöiset, niin se on sen niminen elokuva kuin The Covey. Covey. Elikkä vittu, minäpäs laitan sen tuohon. Kovee, tuon näköinen. Olikohan se 2010 voittanut parhaan dokumentin palkinnon jonkun tämän kanssa, tämä dokumentti. Niin se kertoo niin siitä, kun delfiinejä joukko teurastetta ja sitten kun ne joutuu vankkeemassa elämään. Ja tuolta Japanistahan niitä tuuvaa niin esimerkiksi Suomenkin tänne delfinaariin ja missä ne tekee niitä temppuja, ne delfinit ja näin. Niin samasta paikasta, että Japanista tuovat, niin Se on semmonen homma siellä, että siellä on semmonen pookama, mihinkä ne ajaa niitä delfiinejä. Laivalla ajavat, että ne mennään semmosen pookamaan ja sinne vettävät verkot ja ne on siellä semmosen kuija ajavat ne ja sieltä valittaa sitten pennut. Nuoret delfiinit, pullonokkadelfiinit valittavat sieltä ja ne mennään just näihin kaikki delfinaarioihin ja temppudelfiineihin ja loput tapetta. Loput tapaetti, se tapaa, millä ne tappaa, niin se ei ole mitenkään inhimillinen, että se on hirvittävä tapa sitten, että ne kalastajat vaan mennään veneellä sinne ja hakkovat semmoisilla raatatikuilla keehällä niitä sinne vetteen hengiltä, niin hoho! On se tuo ihminen kyllä niin raakimus, että ei sitä pese yli eikä ympäri. Ja se on sitten tämä ukko. Ja kun justakaan tässä dokumentissa niin pääosassa, niin se on silloin joskus aikanaan, silloin kun tuli semmoinen sarja kuin Flipperi. Siinähän oli semmoinen delfiini siinä Flipper-sarjassa, niin se on kouluttanut se tämä sama ukko sen Flipperi siihen sarjaan. Ja 10 vuotta on tehnyt sitä ja
Sitten se on se delfiini, mitä se on kouluttanut, se flipperi, niin mä sanoin, että se on tehnyt itsemurhan se ukon käsivarsille. Niin kuin. Ja delfiini on semmoinen, että se pystyy lopettamaan hengittämisen ja kuolemaan. Että se on kuollut siihen ukon käsivarsille, lopettanut vaan hengittämisen ja kuollut. Ja siitä päivästä lähti se ukko on päättänyt, että hän vappattaa jokkaisen. Sen jälkeen se ukko, niin kun se on kuollut se delfiini, niin ruvennut taistelemaan noihin delfiinin puolesta, ja että ne saisi olla vappana ja näin, ja niitä ei turhoa tapaa, se tuolla, niin se on kyllä tosi hyvä dokumentti tuo. Ja ja nimenomaan siitä flipperistähän se on lähtenyt se, että näihin kaikki delfinaariin ja tämmöisiin tuua niitä temppudelfiinejä, ja se on hirveä business, miljoona business se. Ne on ne delfinit ja tekee niitä temppuja, se on rahasta. Ja tuossa dokumentissa laittaa sinne salloa, kato sinne kamerota, vedenalaisia kamerota ja kaikkea kamerota sinne pookamman, just missä ne tappaa niitä. Ja ne kuvaa sen koko tuohon, se näkyy siinä, näkyy omiin silmiin, mitä sillä tehdään. Ja ihan on punaisena on se koko pookamman ja meri sillä, kun se, ne hakkoo niitä sinne hengiltä, niin on se, on järkyttävä tuo. Ja sitten kiistettää vielä, kaikki, että ei siellä mitään tehdä. Yksi asiantuntija sanoi sinne aika viisasti, että ihmiskunta on työntänyt miljoonia rahaa, jopa miljardeja siihen, että ulkoavaruutta lähetetään viestejä, kun sieltä etittää älyllistä elämää. Niin samaan aikaan niin siellä muan päällä niin V-ala assuu laji, joka on jopa viisampi kuin ihminen, eli delfiini. Jos tykkää tuommoista dokumentista ja tuolla, niin eläimistä ja noin, niin kannattaa katsoa tuo dokumentti. On nimittäin hyvä dokumentti. Niin kyllä minä jossain vaiheessa minä tiesin sitä Catch the Bike Thief-sarjoa, missä minä pyörärosmia koitan naruttua, niin minä kyllä tiedän vielä sitä, mutta minun pitää vähän suunnitella tiettyjä juttuja vielä. Tuo pyörähän se ei tule, niin kuin monet sanoo, että nehän tunnistaa pyörästä, niin se rupeaa tahallaan varastamaan, niin ei se tule tämä pyörä olemaan. Se on ihan eri pyörä sitten. Että vaikka pyörärosmut nyt kahtas minun videota, niin että ei se niin kuin jotkut sanoo, että kun nyt jos pyörärosmut kahtas minun videota, niin ei ne sitten tule varastamaan, mutta ei ne tiedä, missä minä olen ja milloin minä olen ja mikä pyörä siellä on, kun tämä pyörä se ei tule olemaan. Mikä tämä tapahtuma on? Mat show. Mitä siellä te? Esitellään koira. Jaa. Mat show on tiellä. Mat show. Olisikohan itse pitänyt mennä? Olisikohan pitänyt itse mennä sinne ja mätsoon ja kyrpäkäässä mennä tuonne aettaan, kun siellä sanoi, että siliput play, hasta la vista. Perjantai ja katsotaan tuohon, paketti on tullut, Epolalta on tullut paketti, niin katsotaan tämä Epolan paketti. Se itse postivideo tullut, että tuossa viikonlopun aikana varmaan, niitä on niin tuhoton mieleen nyt noita kirjeitä, niin pitää tämä pakettipurkko tässä nyt. Ei tule sitten siitä videosta niin pitkään. Lööpersin kahvia. Tuo on ruotsalaista kahvia. Lööpers. Presidentti. Black Label. Kahvetta. Tuota en ottanut tuota Black Labelia maista. Pitääpä tänne nämmöä. Vatserin sinistä sukkulaata. Siinä on kirjekuori. Näistä on postimaksun kirjekuori ja tuommoisia, mistä on maksettu postimaksun valaamista. Olisikohan ne sitä varten, että voi lähetellä tarroja. Tätä voi itse maksaa postimaksu. Sitten on teidän. Katsottavasti näitä on nyt paljon.
proteiinipatukoita. Nyt on proteiini. Nyt on proteiini. Oho. Onpa paljon proteiini. Onpa paljon proteiini. Mustikkaproteiinia. Mustikan makuusta on tuossa. Minttusuklaata. Keinomaksi. Tuossakin on mustikkata. Mansikkasuklaata. Kanelipulla. Onhan tässä. 1, 2, 3, 4, 5. Onko sinä 20 tuota proteiinipatukkaa? Sieltä löytyy proteiinijuomo. Tuommoista proteiinijuomoa. Tuommoista proteiinijuomoa. Tuommoista proteiinijuomoa. Tuommoista proteiinijuomoa. Nyt ei ainakaan proteiinista ei ole pulaa nyt. Nyt on proteiini. Paet. Polo. Adidaksen paet. Epolahan laittoi viimeksi näitä vuotteita. Sillä tuli leijona huppari tuli ja se päällikköpaita. Ja se leijona huppari on kylläkin käynyt jo aika iso. Siinä on toinen Adidaksen paita. Leijona paita kävi aika isos kyllä, kun tipahti se paino sen verran. Ja siellä on vielä on yksi Adidaksen paita. Hyviä reenipaita, 3 Adidaksen paita. Hei, teillä kirjettä tainnut ollut. Jos ei kirjettä on missä piilot. No Epolahan se sanoo sitten, jos siellä jossain jemmassa on. Jos minä en ole huomannut. Kyllä minä olisin nyt huomannut, jos teillä kirjaus. Ja kylläpä se Epola sanoo, jos siellä jossain jemmassa on, niin näin pois. Tää laittaa tuo laatikko vielä tuonne, jos tiedä vaikka sitä se Epola on niillä agenttitaidolla, niin agentti Epola jonnekin jemmannut semmosen paikkaisen kirjeen, että ei huomannut. Mutta ei mitään. Iso kiitos Epolalle iso kiitos Epolalle paketista. Oli kyllä hienoa settiä tuossa. Ja nämä on tämmöistä hyödyllistä kaikki kyllä melkein, että on proteiinia ja kahvia ja paetoja ja näin poispäin, että kaikille on käyttöä kyllä. Ja vielä kerran iso kiitos Epola. Kamera käy! Haluatteko te sanoa jotain jutut? Eikä tässä erikoa. Eikä se kumma. Ei kummas. Nämä on kyllä hyviä nämä Epolan lähettämät paijat. Tätä musta on minä pidän ihan tämmösenä arkipaatana ja sitten niitä muita käytä reenipaatana. Mafiamiehellä pitää olla aina Adidaksen paata pieni. Nyt reenihommi ja reenin jälkeen palaamme proteiinipatukan testin merkeissä asiaan. Niinkun vittu hei. Se on niinku vittu ciao. Vittu hei saatana, vittu perkele. Vittu saatana ei perkele. No niin, testattapas nyt tuo minttusuklaa.
proteiinipatukka. Niin hyvä, ettei sanotuksi saa. Kyllä tämä on 5/5. Maistuu mintulle. Minun makuus. Elikkä tässä patukassa 35 grammaa, niin siinä on proteiinia 14 grammaa, hiilihydraattia 12 grammaa. Rasvaa 4 grammaa. Joo, elikkä tämä on 5/5. Tämä ja... Testaillaan jatkossakin sitten. Onhan meillä tässä nyt laatikollinen näitä proteiinipatukoita. Tässä kun on takahoukussa, niin ruostetta. Tietä asti mennään ruostetta tähän, niin tota... Olla, että minä laitetaan samaan värisen, just samaan värisen, niin takaluukun hommoon tähän. Mulla saattaa nyt tiiossa olla. Pitää katsoa, minkä hinta ne on, niin... Sama koko luukku laitatta, kun ruvetaan näitä tieltä näitä ruosteta laittamaan. Se on hirveä työ. Työ laittoo niitä ja tota... Vinkkominen sun muu, niin... Vähänhän minä tähän tota... Tähän öljypohjaan minä nyt niin... Minä laitan tuohon niin... Tuohon vetin kemiallista metallia. Varmuuden vuosi. Ihan varmuuden vuosi, kun tässä on aika syviä rantuja, niin... Laitan jos sattuu, että joskus puhkii ja siitä, niin tota... Vähän tuikkasin tuohon kemiallista metallia, niin tota... Varmistus tässä. Anteeksi, kun poltan tupakkia. Anteeksi kauheasti, kun poltan tupakkia. Anteeksi, kun poltan tupakkia. Anteeksi. Siellähän mulla on tämmönen salainen luukku. Mulla on patulla tämmönen salainen luukku. Teillä on kaikkeen. Mitä löytyy vittu vaikka kortonkeja. Jos sattuu tarvittamaan, jos yllättää. Ei kun aina niin minähän seurustan. Ai perkele! Voi vittu! Saatana! Nyt lähti takaraivosta palaa. Nyt tuli damaakki. Vittu! Ei vittu! Nyt loppu tanssimisen, saatana.